Puurunkotaloissa eristeitä suojaava tuulensuojalevy vaikuttaa oleellisesti ulkoseinien sekä ylä- ja alapohjan lämmöneristävyyteen ja toimivuuteen eri sääolosuhteissa. Tuulensuojalevyn tulee olla riittävän tiivis, mutta kuitenkin hengittävä, jotta rakenteeseen mahdollisesti joutunut kosteus pääsee haihtumaan. 12 mm tuulileijona ja 25 mm runkoleijona ovat Suomen oloihin suunniteltuja ja hyväksyttyjä tuulensuojalevyjä, joiden hyvistä ominaisuuksista on jo vuosikymmenien kokemus. Tuulileijonaa käytetään tuulensuojalevynä pääasiassa niin sanotuissa ristirunkorakenteisissa rakennuksissa ja runkoleijonaa yksirunkorakenteissa, kuten tässä kohteessa. Levyjen kiinnitys suoritetaan kuumasinkityillä kampanauloilla tai hakasilla. Paitsi tiiviinä, silti hengittävänä ja kosteutta kestävänä tuulensuojalevynä leijonalevyt toimivat myös rakennuksen rungon jäykisteenä ja lisäävät rakenteen lämmön eristystä. Mikäli seinärakenteissa käytetään lämmön eristeinä puhallettavia eristemateriaaleja, suosittelemme runkoleijonan käyttöä tuulensuojalevynä. Suuren kosteuskapasiteettinsa ansiosta runkoleijonaa voidaan käyttää myös höyryn suluttomissa rakenteissa. Ulkoseinärakenteen oikeaoppisen toiminnan varmistamiseksi on tuulensuojalevyn ja myöhemmin asennettavan ulkoverhouksen väliin jätettävä riittävä tuuletusväli, jossa ilma pääsee esteettä kiertämään. Leijona tuulensuojalevyt soveltuvat hyvin myös vinoihin yläpohjarakenteisiin ja alapohjan niin sanottuihin rossipohjarakenteisiin. Leijonalevyt toimivat myös lämpöeristeiden rakennusaikaisena sään suojana. Näiden sään kesto on aikaansaatu puukuitujen lämpökäsittelyllä sekä lisäämällä puumassaan hieman hartsia ja vahaa. Levyistä ei irtoa mitään haitallisia päästöjä ja ne kuuluvat rakennusmateriaalien puhtaimpaan M1-päästöluokkaan.